No musiikkivideon merkitys on mun mielestä taas nimenomaan ton nettikulutuksen takia kasvamassa. Ja se, että meillä on paljon hyviä esimerkkejä siitä vaikka, että jonkun albumin biisi ei mennyt radiosoittoon. No vaikka Ipanapa Rap-albumilta Heikki Kuulan Koirakaveri, hauska biisi, hauska video, ei mennyt radiosoittoon lähinnä ehkä sen takia, että se oli selkeästi lasten musaa, vaikka kappale oli tosi hitikäs. Saattaa toimia ehkä yökerhoissa jossain ympäri Suomen. Mutta video sai YouTubessa alle 3 kuukaudessa yli 1 miljoona klikkiä, mikä kertoo siitä, että joku tietty ryhmä sen löysi, eikä ne ollut pelkästään lapset, vaan että se niinku sana on kiirinyt siellä. Ja se, että kyllä me pyritään niin, että joka kerta kun me viedään radioon joku sinkku, niin samaan aikaan, jos ei siitä ole tehty varsinaista niin kuin NS-kunnon musiikkivideo jollain tietyllä budjetilla, niin meillä on ainakin joku video, vaikka sitten lyriikkavideo YouTubessa, että se ihminen, joka kuulee sen radiosta, niin pystyy mennä joko ostamaan sen iTunesista, kuuntelemaan sen Spotifysta tai sitten klikata sinne YouTubeen ja tavallaan kuunnella sen sieltä. Ja se, että niin paljon kuin just vaikka Facebookinkin kautta tai Instagramin kautta jengi jakaa toisilleen sitä informaatiota, mikä on sitä nykyajan puskaradioa, niin jos se video on vielä onnistunut ja sen biisin näköinen, niin se saattaa olla se, mikä ratkaisee sen koko pelin. Albumien merkitys sitten taas, mä haluaisin uskoa henkilökohtaisesti, että se on edelleen olemassa se tahto myös siellä kuluttajilla, että ne haluaa kuulla sen koko albumin, mutta väistämättä fakta on myös se, että jos sä pystyt Spotifysta itse klikkaamaan ja valitsemaan ne tietyt kappaleet sieltä, luomaan itsellesi ne soittolistat, sä meet YouTubeen ja sä löydät sen yhden biisin vaan, mutta sulla ei ole siinä sitä loppualbumia enää vieressä, niin toki se menee myös siihen, että sit ihmiset kuuntelee vaan yksittäisiä kappaleita. Se, että mitä se tulee olemaan vaikka 5 vuoden päästä, niin jännä nähdä, mutta arvostan edelleen niitä artisteja, ketkä niin kuin kokee, että se albumikokonaisuus on myös heille merkittävä tekijä ja koko sen kokonaisuuden tekemiseen nähdään paljon efforttia.